Teknillinen fysiikka. Teknillisessä fysiikassa tähdätään vahvaan fysiikan osaamiseen ja kykyyn soveltaa tätä osaamista modernin teknologian parissa. Opinnot voivat suuntautua esimerkiksi optiseen mittaustekniikkaan, virtausmekaniikkaan tai vaikkapa paperin valmistukseen liittyvään fysiikkaan. Opinnoissa perehdytään laajasti erilaisiin tekniikassa esiintyviin fysiikan ilmiöihin, kuten akustiikkaan, sähkömagnetiikkaan ja lämmönsiirtoon. Simulaatiot ovat tärkeä alue teknillisessä fysiikassa. Erilaisten luonnonilmiöiden matemaattinen mallintaminen ratkaisee simulaatioiden todenmukaisuuden, kuten kehitettäessä simulaatioita paperikoneelle. Esimerkki tällaisista ilmiöistä on nesteen tai kaasun virtaus. Virtaustekniikka on vain yksi esimerkki fysiikasta, jonka sovellukset ovat tekniikassa. Jos teknillistä fysiikkaa verrataan perinteiseen teknillisten yliopistojen opetukseen, niin se ei ole sidottu mihinkään tiettyyn teollisuuden alaan. Opinnoissa hankitaan sellaisia valmiuksia, joita voi soveltaa esimerkiksi teknologiaan panostavien yrityksien tutkimus- ja tuotekehitystehtävissä. Tuotteet voivat olla esimerkiksi kännyköitä, teollisuusmittareita, sähkömoottoreita, hissejä tai laivoja.